Arvatkaa kenet nakitettiin kuskiksi. Emme osaa pakittaa täällä kärjessä. Vaunu on paikoillaan ja tultiin tänne Järvenpään sydämeen. Etsitään sopivaa paikkaa, missä voidaan toteuttaa itseämme. Kukkis toteuttaa itseään aika lujaa ja niin kuin kuvista on näkynyt. Ja yritetään päästä tänään soittamaan jonnekin, että saataisiin edes ilmasta olutta. Pitää katsoa minkälaiset... Bensa. Ja, no, bensa ei kyllä koskaan ilmasta. Et jos törmätään siisteihin ihmisiin, niin me uskon, että me saadaan tänään ystäviä. Ei muuta. Kukkis ei suostu laittamaan meidän kiertuepaitaa päälle, kun ollaan menossa keikalle. Saatana siis paita, mutta joku siinä on vikana, kun herralle ei kelpaa. Oikeesti normaalisti sille olisi kalsareet jalassa, mutta nyt on paidasta kiinni. Ota se paita sieltä nyt. Häh? Ollaan kiinni näihin idiootteihin. Pikkuhiljaa. Ihan niin on kaikki. Terveisiä kotiin. No näin on pitänyt laskata vittu tuolla. Pitäisikö sinun opeta vaan routaamaan? Myös on sulla vielä toinen setti tänään. Mulla on Tarmo ja Kukkis, eli duo pojat ja Apinalle Banaani Kouvolasta. Suuremmalla Suomen kiertueella, joka alkoi tänään, mennään ympäri Suomea asuntovaunun kanssa. Ihanaa, että päästiin tänne tänään soittamaan, koska ei meitä ole täällä kukaan ennen nähnytkään. Otetaan seuraavaksi. Meillä on pari toivebiisiä tulossa. Ensimmäinen biisi ei ole toivebiisi, se on Lemon Tree. Jos joku tekee mieli ostaa kiertuepaitoja, niin löytyy täältä kuvaajalta. Ensimmäinen päivä takana ja käytiin eilen soittaa keikka tuolla Totissa ja soitettiin pari settiä siellä. Soitettiin toiveita ja sitten soitettiin biisejä, mitä ei toivottu. Ja ihmiset tykkäsivät ja pyysi lisää biisejä. Ja me huomattiin, että me ollaan jossain Amikson mopoparkissa tämän meidän karavaanin kanssa. En tiedä, tuleeko tuolta joku puukko kylkeen, kun avataan toi ovi. Ja tultiin eilen aikaiseen nukkumaan tänne näin ja kello on nyt 9 aamulla ja kohta etsitään uimahallia, ainakin kahvia voisi etsiä. En tiedä, voi löytääkö niitä samasta paikasta, sekin olisi siistiä. Minä opin arvostamaan Euroopan rautateitä tosi paljon, koska siinä ei ollut koskaan sellaista ongelmaa, että kuski haluaa olla kännissä. Ja vaikka olisikin kännissä, niin saa jo silti aina. Aina oli junat aikataulussa. Eli toisin sanoen me päästään 20 kilsaa päivässä. Ja nyt kohta kun Iiro avaa korkiin, niin tuskin sitäkään. Paljon meillä on nyt rahaa Suomen kieltä? Mut meni 3 hunttia kärryyn ja 2 hunttia paitoihin. Elikkäs me on laittanut omasta pussista varmaan jonkun 150. Eli meillä on käytännössä, ja Kukkis on tankannut 60 €. Niin paljonko sulla on niinku, se on 240. 120. Mut 2 kekkaa sieltä tuli. Ei, kun toinen tuli vaan. No sit me ollaan miinuksella. Terve, me tultiin Raumalle asti, koska täällä oli kuulemma tällainen hauska peli. Tää on Huojuva torni, jotka kuuluu ennen siinä kotona Kouvolassa tästä. Me varmaan laitetaan vaunuparkkiin ja seuraavat 5 päivää pelataan täällä Huojuvaa tornia ja katsotaan kuka osaa ja kuka ei.
kauan kiukuttamassa. Täällä on Rauman meri, kuvaa vähän Rauman meri. Ja toisella puolella on Juhannus. Toisella puolella on Juhannus. No niin, elikkä me ollaan nyt Raumalla. Nukuttiin hyvin aamuyö Iiron kanssa yhdessä. Ja nyt lähtee varmaan. Eilen oli katusoittamassa ihan järjetön meininki. Porukka tanssiala on mukana ja siellä oli paljon valkolakkipäitä ja Iiro soitti housut kintuissa 17-vuotiaiden tyttöjen keskellään. Mä olin valmis ja katsoin, että milloin tulee Poliisit-sarjan erikoisjakso. Karhuryhmä. Viemään Iiron pois ja katusoiteltiin ja sitten tultiin nukkumaan. Nukuttiin hyvin, kello on nyt 12, aurinko paistaa niinku fiiliksestä näkee ja mennään nyt ottaa vähän kahvia ja laittamaan vähän laitteet lataukseen, kännykät ja tabloidit lataukseen ja kukkikin pitää viedä jonnekin lataamaan kohta. Se ei kestä. Hei Rauma! Hei Jukka, se lähtää nyt. Nähdään Turussa. Terve! Tampereella päivä 4, katusoiteltu koko päivä. Vähän reilu 60 nyt kassassa ja Iiro on tällä hetkellä tossa takaa vielä soittelee lisää. Jumalaa, tuleeko tähän paikkaan illalla keikkaa? Kyllä se sen tosta noin. Kulma tulee vastaava paikalle, jos siistiä päästä soittaa baarikeikkakin tänne näin tulevaisuutta ajatellen. Ja varmaan nyt 3 tuntia tullut soiteltua itekin kadulla ja Iiro vetää tuolla 25 tuntia pelkkää työntöä. Ei muuta, hei, Tampereella on hauskaa, täällä paistaa aurinko. Right on. Nyt mennään autolle ja sitten mennään Lidlin kautta kotiin. Eli vaunulle ja grillaillaan siellä ja käydään suihkussa ja syödään hyvin ja sitten levätään ja jaksetaan huomenna tehdä sama uudestaan. Aloitetaan tässä grillaavaa pikkuhiljaa ja Tampereella ei olla soitettu vielä tarpeeksi, vielä ainakin 10 tuntia. Muista kertoa, mitä Iiro vihdoin löysi. Iiro löysi vihdoinkin elämänsä naisen. Hei, kiitos. Terve. Me tultiin tänne vanhaan monttuun tauolle. Ottaa yhdet oluet. Tänään ollaan katusoiteltu kohta noin 3 tuntia. Ja aurinko ei paista, ihmisiä ei oo ja varmaan joku sanoisin vähän rapiat 20 on tullut ja Iiro on polttanut 3 askia tupakkaa, eli me ollaan 5 € tappiolla. Mitäs täällä? Tää on siisti aito ravintola. Tällainen savunen kuppila. Kukkis nauttii itsestään täällä. Ihan klonkkuna. Kova työntöä, pelkkää ajoa. Ei muuta. Tampereet lähdössä ystävämme Ragepekan opiskelija-asuntoalan pihalta. Hiton hyvä spotti oli pitää vaunua tässä näin. Mulla on chilinakki suussa. Todella chilistä nakkia. Lähtää ton Shellin kautta, tankataan autoa, laitetaan vähän ilmaa noin asuntovaunun renkaisiin, koska ne vähän vaikuttaa siltä, että ne saattaa kohta räjähtää. Niin kuin meistä moni muukin nyt saattaa. Jotain palaa, ei tiedetä missä. Nää kärvähtää. Jos sylkee eri osien päälle, jos se siisee. Muistakaa aina lisätä öljyä ennen kuin lähdette öljykierrokselle. Terve! Saavuttiin tänne Jyväskylän Hemingwaysiin. Vedetään täällä tänään pikku keikka. Ensin akkarina ulkona,
niin kun ollaan tänään 5 tuntia vedetty ja sitten vielä yksi täällä sisällä Tean kanssa niin tänään tuli tänään roudaamaan. Käytiin äsken syömässä ja nauttimassa hyvästä ruuasta ja tänään meistä pidetään hyvää huolta ja ihmiset rakastaa toisiaan. Trio Pojat ja Apinallin Banaanit tänään Hemingwaysissa. Kiitos Toivo Sudelle tästä keikasta. We love you, man. Jyväskylässä takana ja Iiro katos keskellä yötä juomaan kaljaa, tyhjensi ton lavan tuolta meidän autosta ja sit se meni jonkun tytön luo tai jotain. Ja nyt me odotellaan Iiroa, että jos Iiro ei 10 minuutista tähän auton avaimiinkaan, niin me saadaan varmaan sakot tästä näin. Ja sit Iiro saakin jotain sanktioa jälleen kerran. Silloin tässäkin vaiheessa aika paljon on sanktioa. Kiukuttelussa saa aina ekstra sanktioa. Terveisiä Tiialle. Me tiedän, että mie ja Kukkis ollaan kevyimpiä matkakumppaneja ikinä, ollaan oikeudenmukaisia ja kaiken sen muun lisäksi, kaikkien muiden hyvien puolien lisäksi, niin me ollaan suhteellisen koveita. Ei muuta, kohta katu soittamaan ja katsomaan, juodaks tänään jalluu vai pullaa. Terve! Me ollaan täällä Jyväskylän kauniissa puistossa. Päivä numero 7. Soitetaan ihmisten musiikkia ja tehdään jokaisen miehen työtä. Kiertaa naisen selkään öljyä sinne minne ei ite ylety. Huomenna lähtään Hyvinkäälle keikalle ja lauantaina lähdetään Mikkeliin keikalle. Mut tänään me nautitaan auringosta ja ihanista naisista. Ehkä.